kuulkeepa suomalaiset. Lähdin kirjoittamaan tätä kirjettä sellaisella ajatuksella, että kun minä olen ollut huolissani siitä, miten veteraanien asiat oikeasti ovat ja miten heidän perintönsä jäisi hyvällä tavalla nuorisolle. Minultakin on moneen kertaan kyselty, että tarvitseeko veteraaneille enää järjestää rahankeräyksiä, että kun eihän tätä monta ukkoa enää ole pystyssäkään. Ja rahaa on jo kerätty pilvin pimein. Minä kärin hihat ja rupesin setvimään asiaa, että mikä se on totta tässä asiassa. Jutut kertoo, että veteraanijärjestöillä on valtavia kiinteistöjä ja omaisuuksia. Mutta sillä, minkä 100-vuotias ukko jaksoi Helsingissä heilua, en löytänyt kuin kruunahaasta yhden yksiön ja Korkeavuoren kadulta toimistohuoneesta vuokratuna. Eikö ollut sotiemme veteraanien toimistokaan mikään palatsi? Siellä puuhasivat uutta keräystä betonilaatikossa. Kertoivat, että sotiemme veteraaneja on edelleen 24 000. Ja jos puolisot ja lesket lasketaan päälle, 60 000. Entisiä syrjäseudun pienviljelijöitä ja työläisiä eläkkeittensa varassa. Ja hirmuisen tiukka talousmies Raimo Sailas katsoi lukemat läpi, sanoi, että jos Rintamaveteraaniliitto ja Suomen sotaveteraaniliitto nyt lopettaisivat ja liittojen varat jaettaisiin veteraanien kesken, niin jokainen jäsen saisi noin 50 €. Eihän sillä saisi kuin kahvikupin päivässä parin kuukauden ajan. Ja siksi minä kirjoitin teille suomalaisille, kysyäkseni, että voisitteko te omalta osaltanne vedota kanssaihmisiin ja ystäviinne, niin että keräykset onnistuisivat hyvin. Sillä veteraaneja on vielä paljon. Keräykselle on yhä tarvetta. Terveisin Hannes.